Synkkä ja myrskyinen yö. Joukko tarkoin valikoituja suomalaisia on kerääntynyt ratkaisemaan mysteeriä. Tehtävää, joka vaatii poikkeuksellista älyä, hermoja, nokkeluutta ja rohkeutta. Jos he haluavat onnistua, heidän tulee toimia yhdessä. Mutta he tietävät, että yksi heidän joukostaan yrittää sabotoida tehtävää. Jokainen on epäilty, mutta kuka on Myyrä? Myyrän toinen kausi tiistaisin 9:00, 2. maaliskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa.